Eläinten ravinnon tarvetta määrittelee niiden elämäntapa, eläimen koko ja myöskin ravinto, jota ne syö. Pienikokoinen eläin, joka on erittäin aktiivinen, tarvitsee enemmän ravintoa kuin samankokoinen, vähemmän aktiivinen, rauhallista elämää viettävä eläin. Suurikokoinen eläin tarvitsee ravintoa enemmän kuin pienikokoinen eläin. Ja kasvisravintoa syövät eläimet tarvitsee useamman kilon enemmän kasviravintoa verrattuna lihaan, koska kasviravinnossa on vähemmän energiaa samassa määrässä ruokaa. Kaikista eniten ruokaa tarvitsee ja syö nykyisin elävistä eläimistä suurin sinivalas. Jopa 30 metriä pitkä, 100 000 kilosta 200 000 kiloon painava sinivalas syö hyvin pientä ravintoa, eli eläinplanktonia. Eläinplankton koostuu tällaisista pientä katkarapua muistuttavista planktonäyriäisistä, ja yhden vuorokauden aikana sinivalas syö jopa 3000 kiloa näitä planktonäyriäisiä. Elämänsä aikana sinivalas ehtii syömään valtavat määrät ruokaa, sillä ne on hyvin pitkäikäisiä ja voivat elää jopa 100-vuotiaiksi.